Moro! Tänään me kalastetaan haukea pintasammakolla ja näytetään, että sillä voi tulla kalaa. Ja hyvin tuleekin tällaisista umpinaisista paikoista. Ei saa. Ota. Onko siellä hauki vai onko se lumpas? Se on lumpas. Monta kertaa kyllä iski. Pesään se taitaa. Onkohan tuolla ihan perällä hauki? Nyt on kiinnikin ehkä. Pieni. Molemmat koittelee onkin. Tänne. Kala. Heppaa. Aika monta iskua se vaati, että yksi tuli ylös. Onko tää paras viehe hauelle keskikesällä kuumilla keleillä? Tällainen sammakko. Tämmöisiä umpinaisia paikkoja kun heittelee. Ui, onpa hyvä heitto. Nyt tulee 100 varmasti kalaa. Siis ei nyt ylös tuu 100 varmasti. Mutta isku tulee. Noniin, siellä iski. Vielä. Ota kiinni. Nyt on kiinni. Ei olekaan. Sanoin, että 100 varmaan isku tulee, niin sieltähän se tuli. Ottaako hauki vielä? Oli hetkesen suussa, en tiedä enää ottaako. Sieltä tuli. Isku ei tullut videolla. Pieni hauki otti. Nyt jäi kiinni tällä kertaa. Kyllä tähän jotain jää kiinni välillä. Jos on hauki, niin kyllä se tähän iskee. Tässä videolla mä todistin teille, että sammakolla voi saada kalaa ylös, mutta ei se läheskään aina jää. Iskuja tulee paljon, mutta kalaa ei ylös asti. Toinen kans hyvä tämmönen flopperpopperi. Tälläkin tulee pinnasta. Hyvin pulputtaa menemään ja hauet iskee. Tähän jää paremmin kiinni, kun tässä on 6 koukkua. Tai 2-3 harakoukkua. Yritetäänpä saada vielä 1 isku tai kalaa tälle flopperpopperille. Siellä puutuossa mulahti. Okei, täydellinen. Ja sieltä iski.
No, iski, mutta ei jäänyt kiinni. Vaikka on 2-3 haarakoukkua. Ei se silti aina jää. En tiedä ottaisiko uudelleen, mutta oli aivan täydellinen heitto. Tuossa on viimeiset heitot. Kiitos kun katsoit ja nähdään sitten ensi videossa. En vielä tiedä mikä, mutta moikka!